Kirjastoobjektien yhteensopivuus vanhojen versioiden kanssa auttaa suunnittelijoita, jotka haluavat siirrellä projektejaan eri Archicad-versioiden välillä. Archicad 15. projekteja voi tallentaa Archicad 14. muotoon, johon sisältyvät myös objektit. Archicad 15. kirjaston sisältö korvautuu automaattisesti 14. version vastineilla aiemmin tallentaminen vanhempaan versiomuotoon saattoi johtaa puuttuviin kirjastoobjekteihin. Katsotaan nopea käytännön esimerkki. Tässä on ArchiCAD 15 projekti. Avataan tiedosto, kirjastot ja objektit, kirjastojen hallinta. Kuten nähdään, ArchiCAD 15 kirjasto on linkitetty projektiin. Valitaan yksi tuoleista ja avataan sen asetukset. Kyseinen tuoli on peräisin ArchiCAD 15 kirjastosta. Avataan tiedostovalikosta tallennan nimellä ja valitaan tiedostomuodoksi ArchiCAD 14 projektitiedosto PLN. painetaan Tallenna painiketta. Ilmestyvä varoitus huomauttaa, että uuden version ominaisuuksiin pohjautuvat tiedot menetetään tiedostokäännöksen aikana. Painetaan joka tapauksessa Tallenna. Mennään ArchiCAD 14 puolelle ja avataan juuri tallennettu projektitiedosto. Avaamisen jälkeen kirjastojen hallintaikkuna tulee näkyviin. Painetaan kirjastojen hallinta-painiketta, jotta nähdään että sekä ArchiCAD 14 että 15 kirjastot on ladattu, eivätkä ne sisällä kaksoiskappaleita. Jotta päästään eteenpäin, painetaan OK. Projektitiedosto on nyt valmiina työstettäväksi ArchiCAD 14. Kun valitaan sama tuoli, nähdään sen asetuksista, että se on korvattu vastaavalla 14 version objektilla. Tämä uusi ominaisuus auttaa toimijoiden välisessä jokapäiväisessä kommunikoinnissa ohjelmanversioista riippumatta.